Kun oppilas käyttäytyy luokassa, koulussa jollakin häiritsevällä tavalla, jollakin epäsopivalla tavalla tunnilla, joka häiritsee opetusta, niin opettajalla on velvollisuus ja totta kai opettaja yrittää jollakin tavalla puuttua siihen. Ja hän päättää, että hän keskustelee sen oppilaan kanssa. Niin se on aika tarkka paikka, miten sen oppilaan kanssa keskustellaan niin, että siitä tulisi hyvä siitä keskustelusta, että se oppilas tavallaan osallistuisi ja kuuntelisi, mitä hänelle sanotaan, ja osallistuisi sen ongelman ratkaisemiseen, minkä se opettaja esittää. Ja nimittäin sitten kun se ei onnistu, niin sitten se oppilas sulkee korvansa tai menee lukkoon, eikä se lähde ollenkaan niin miettimään, että mitä tälle asialle tehdään. Ja sitten taas parhaimmassa tapauksessa se oppilas on niin kuin, että joo, no miten tämä voitaisiin ratkaista tällä tavalla tai tolla tavalla. Ja nyt on kyse siitä, että voitaisiko me löytää sellainen tapa jutella sen oppilaan kanssa, joka ikään kuin kutsuisi sen oppilaan tähän tämmöiseen yhteistoiminnalliseen ongelmanratkontaan. Ja mun tarkoitus on nyt esittää tämmöinen malli, 10 askelta, joka todennäköisesti saa sen oppilaan kiinnostumaan siitä, että nyt etsitään tähän yhdessä ratkaisu. Tässä on 10 askelta, mä esitän ne kaikki ja lopuksi mä vielä kertaan ne. Kohta 1. Jos sä oot kiukkunen sille oppilaalle, ja hyvällä syyllä voit ollakin, niin rauhoita itsesi. Cool down, koska se on edellytys sille, että tämä keskustelu voi onnistua. Kohta 2. Varaa aikaa siihen, että juttelet oppilaan kanssa tunnin jälkeen, koulun jälkeen, milloin on se sopiva hetki, niin sä saat istua sen oppilaan kanssa 2 kesken ja ikään kuin rauhassa keskustella tästä asiasta. Kohta 3. Aloita keskustelu jostakin positiivisesta asiasta. Mitä sä arvostat tässä oppilaassa, mitä ihmiset yleensä arvostaa tässä oppilaassa, missä hän on taitava, missä hän on petrannut viime aikoina, mitä kivoja luonteenpiirteitä hänessä on. Se on tärkeää, että me aloitetaan aina jostakin positiivisesta asiasta ja ikään kuin luodaan semmoinen pohja sille keskustelulle. Sä oot loistava tyyppi, sä oot nerokas, sä oot fiksu, sulla on hyviä ideoita, mä tykkään siitä, että sä käyttäydyt tällä tavalla. Aina aloitetaan sanomalla jotakin hyvää, niin että sitten tietenkin se oppilas tietää, että kohta tulee jotakin niin kuin arvostelua, mutta se on tosi tärkeää, että kaikki keskustelut aina aloitetaan siitä, mitä me arvostetaan siinä henkilössä, jotta hänen ikään kuin korvansa aukeisivat ja hän olisi sitten valmis kuuntelemaan sitä seuraavaa kohtaa. Kohta 4. Nyt on siis puhuttu siitä, missä olet hyvä ja mitä asioita sä teet hienosti ja mistä mä tykkään sussa. Sitten on tietenkin aika ruveta puhua siitä, mikä ei ole hyvin. Mutta se, miten me se asia sanotaan, sillä on tosi paljon merkitystä. Ja mä ehdotan, että se kannattaisi sanoa jotenkin niin, että tässä on yksi juttu, missä sun pitäisi petrata. Tässä on yksi juttu, mitä sun pitäisi harjoitella. Tässä on yksi juttu, mitä sun pitäisi opetella. Niin, että se oppilas tietää, että on jotain, mikä ei ole nyt hyvin, mutta sä et sano sitä niin, että sulla on tällainen ongelma, vaan sä sanot sen asian toisella tavalla. Sä sanot sen, tässä sulla on parantamisen varaa, tai tätä sun pitäisi opetella, tai tässä sulla olisi petraamista. Sekin on sen takia, että se oppilas olisi valmiimpi ottamaan vastaan sen, mitä sä sanot. Ja kun sä oot sanonut sen, niin sä voisit vähän katsoa sitä oppilasta ja olla vähän niin kuin, että arvaat sä mikä se on. Arvaat sä mistä mä puhun. Sä varmaan tiedät mistä mä puhun. Niin, että se oppilas saisi vähän niin kuin itse osallistua jo nyt tähän keskusteluun, koska sitten se on joo, kyllä mä tiedän, sä varmaan tarkoitat sitä, että mä häiritsen tunnilla tai mä teen sitä tai tätä. Tai että mä huutelen. Tai jos se lapsi, nuori, itse sanoo sen, mitä hänen pitää petrata, meillä on paljon paremmat edellytykset sitten lähteä miettimään hänen kanssaan, miten tätä käyttäytymistä voisi muuttaa. Mä luulen, että se on hyvä sanoa, että sulla on yksi asia, missä sulla on petraamista, tai sulla on yksi asia, mitä sun pitäisi vähän hioa. Yksi, vaikka niitä olisi monta. Sen takia, että taas sen oppilaan on paljon helpompi hyväksyä se ajatus, että hänellä on joku yksi asia, missä on petraamista, kuin se ajatus, että sulla on kuule niin paljon petraamista, että me ei tiedä, mitä me sun kanssa tehdään.
Yksi asia, missä sulla on petraamista, arvaat sä, mikä se voisi olla. Kohta 6. Sehän voi olla, että se oppilas sanoo, mä en tiedä yhtään, missä mulla on parantamisen varaa. Niin sitten se tarkoittaa, että sä voit vähän auttaa ja sanoa, olisiko se toi sun tuntikäyttäytyminen tai olisiko se myöhästely. Tai sä voit vähän niin kuin auttaa sitä, jotta se vieläkin yrittäisi, että niin kuin asia tulisi siltä oppilaalta. Mutta jos ei se nyt tule siltä oppilaalta, niin sitten sä sanot sen. Se, missä sulla on parantamisen varaa. Ja nyt siinäkin on tarkka paikka, missä on parantamisen varaa. Että sen voi sanoa niin, että sinä aina myöhästyt tunnilta, tai sinä aina huutelet, tai sinä et koskaan viittaa. Sen ongelman voi kuvata sellaisella tavalla, että ihminen niin kuin vetäytyy äkkiä siitä. Tai sen voi kuvata silleen vähän niin kuin positiivisemmin, että sä voisit opetella viittaamaan, tai sun olisi hyvä opetella tulemaan ajoissa luokka, tai sun olisi hyvä opetella ottamaan apua vastaan, tai sun olisi hyvä opetella pyytämään apua, kun se tarvitset. Tai sä voit tavallaan sen ongelman ilmaista joko niin, että sä kuvaat sitä, miten se oppilas tekee väärin, jolloin se menee, tai sä kuvaat sitä, miten sä haluaisit, että se oppilas toimisi oikein, jolloin hänen on paljon helpompi kuunnella ja se niin kuin pysyy tavallaan mukana tässä keskustelussa. Kohta 7. Nyt me oletetaan, että meillä on jonkunlainen yhteisymmärrys siitä, että mikä on se käyttäytyminen, missä sitä petraamista pitäisi tapahtua. Ja me ei olla niin kuin keskitytty siihen, mitä sä teet väärin, vaan me ollaan keskitytty siihen, miten me haluttaisiin, että sä toimisit jatkossa. Tässä kohtaa voisi olla tosi tärkeää, että se keskustelu menee niin, että no mitä sä ehdotat tähän, tai mikä sun ajatus olisi, ja onko sulla jo jotain ajatuksia, ja sulla on varmaan joku idea siitä, että miten sä voisit oppia toimimaan sillä oikealla tavalla. Ja me ruvetaan niin kuin ottamaan sitä oppilasta mukaan tähän ongelman ratkontaan, tarjoamalla hänelle ikään kuin mahdollisuus esittää joitakin ajatuksia. Sitten se onkin tärkeää, että jos hän sanoo mitä tahansa, niin sitten no toihan on hyvä idea, vaikka ei olisikaan hyvä idea. Silti se pitää reagoida niin, että no ehkä toi olisi kehityskelpoinen idea, ehkä me voitaisiin tehdä jotakin sellaista, tai ehkä sä voisit tehdä jotakin sellaista. Me tavallaan niin kuin rohkaistaan nyt sitä oppilasta, että sen tulee niin kuin mukaan miettimään meidän kanssa, mitä tälle asialle voi tehdä, miten sä voisit oppia sen oikein tavan. Ei lopettamaan se väärä tapa, vaan toimimaan sillä oikealla tavalla. Se on tärkeää, koska me halutaan, että sen oppilaan niin kuin motivaatio tähän ongelman ratkontaan tulee mukaan tähän meidän keskusteluun. Kohta 8. Tämä on tärkeä kohta. Tämä on se kohta, missä sä rupeat ottaa sitä sosiaalista ympäristöä mukaan tähän keskusteluun. Sä voit tehdä se näin. Sä sanot, että kuka sua muuten voisi auttaa tässä? Sun luokkatovereista joku, voiko mä auttaa sua jotenkin, voiko vanhemmat auttaa sua jotenkin? Sä niin kuin tavallaan kutsut tämän oppilaan miettimään, että jos tämä on vaikeaa hänelle tämä asia, mikä se on se oikein toimiminen, ajoissa tuleminen tunnille esimerkiksi, niin sit sä kysyt, kuka sua voisi auttaa tässä? No en mä tiedä, kuka mua voisi auttaa. No olisiko sun kaverit, voisiko ne auttaa? Ketkä sun kavereista voisi toimia sulle tämmöisenä niin tsemppareina, tukihenkilöinä, kannustajina? Me niin kuin tavallaan avataan keskustelu siitä, miten muut ihmiset voi kannustaa sua onnistumaan tässä jutussa. Hän saa itse määrätä, ketä ne muut ihmiset on. Hän saa itse osallistua sen miettimiseen, miten ne muut ihmiset sua auttaa. Mutta tämän sosiaalisen ympäristön ottaminen mukaan, se kasvattaa sitä todennäköisyyttä, että tästä itse asiassa voisi tullakin jotain. Ja sitä paitsi kaverit auttaa mielellään. Opettajat auttaa mielellään, rehtorit auttaa, vanhemmatkin auttaa mielellään, jos asianomainen itse pyytää heitä auttamaan häntä siinä, että hän oppii sen asian, mikä hänen pitää oppia. Kohta 9. Kun oletetaan, siis että me on nyt oppilaan kanssa päästy jonkunlaiseen yhteisymmärrykseen siitä, että tässä olisi parantamisen varaa, noi voisi auttaa sua, sulla on oma idea tuosta, tässä on ehkä joku munkin idea, ja me ollaan niin kuin kehitetty jonkunlainen suunnitelman poikainen
siitä, miten tämä asia voisi lähteä paranemaan. Niin sitten on tosi tärkeää, että meillä on niin seuranta mahdollisimman pian, en tiedä onko se seuraavana päivänä vai seuraavalla viikolla, mutta mahdollisimman pian meillä on joku pieni palaveri tai joku keskusteluhetki vaan, että no miten on mennyt tai miten tämä juttu on mennyt nyt eteenpäin. Ja se on varmaan tärkeää, miten tämä juttu on mennyt eteenpäin, koska ehkä on tullut takapakkejakin. Ei se niin hauskaa ole. Mutta jos me ollaan ratkaisukeskeisiä, niin me vähän niin kuin, on tullut takapakkejakin, mutta se ei ole niin kuin se tärkeä. Se, mikä on tärkeää, että siellä on tapahtunut edistystä. Siellä on ollut joku parempi päivä. Siellä on ollut joku poikkeus nyt. Nyt sä oot tullut ajoissa. Nyt sä oot muistanut viitata. Nyt sä oot tuonut sun kirjat. Nyt sä oot hoitanut jutut oikein. Kerran, 2, 3, monta kertaa. Ja sitten me lähdetään miettimään sitä onnistumista. Ja sitten me kysytään, että no tämä tuntuu onnistua, tai mä kuulin siltä opettajalta, että tämä oli mennyt hyvin, tai mä huomasin, että tai mitä sä oot itse huomannut, mikä on mennyt paremmin. Me niin kuin keskitytään siihen, mitä edistystä on tapahtunut, vaikka se olisi vähäistäkin, ja sitten me ruvetaan sitä analysoimaan. Ja se ei ole vaan, että onpa ihan hauskaa nyt, kun sä oot niin kuin käyttäytynyt hyvin, ja no, kyllä me olemme kaikki iloisia sinun puolesta. Ei, vaan osaatko selittää? Mistä se johtuu? Mitä sä oot tehnyt? Mikä on ollut tässä merkittävä? Miten sä oot ajatellut sen asian, kun sä oot saanut tämän toimimaan? Sä niin kuin tavallaan vahvistat sitä pientäkin positiivista muutosta sillä, että sä panet sen asiakkaan, mä sanon oppilaan, sä panet sen oppilaan miettimään, mikä on auttanut häntä petraamaan. Ja mitä enemmän hän miettii sitä, mikä on auttanut häntä petraamaan, vaikka se olisi pientäkin se petraaminen, sitä enemmän hänen aivonsa ikään kuin menee siihen suuntaan, sitä todennäköisempää on, että sitä petraamista tapahtuu lisää. Ja viimeinen kohta 10. Kun oppilas on edistynyt, niin totta kai sille annetaan sitten positiivista palautetta ja ehkä kirjoitetaan sinne jonnekin Vilmaan tai muualle, että nyt tämä homma on lähtenyt menemään, me ollaan päästy eteenpäin. Kiva, että hänen kanssaan saatiin tehtyä yhteistyötä, tästä on mennyt hyvin. Totta kai annetaan oppilaalle positiivista palautetta ja ehkä vielä vähän sensitiivisesti sillä tavalla, kuin hän sen ehkä haluaa, koska varsinkin nuoret ei halua sitten julkisesti sitä positiivista palautetta, niin ilmeisesti se on noloa. No, laitetaan joku merkintä tai kysytään häneltä, jos mä huomaan, että sä menet eteenpäin, niin saako sua kehua? Millä tavalla? Näytäks mä sulle peukkua vai miten sä toivot? Joka tapauksessa totta kai sille täytyy antaa sille nuorelle oppilaalle jotain positiivista palautetta siitä, että hän on niin kuin mennyt eteenpäin. Mutta se ei riitä, että häntä kehutaan. Se pitäisi vielä vähän kehua niitä kavereita. Te olette auttanut, teillä on hyvä tiimi, hyvä luokkahenki, te jeesaatte toinen toisianne. Kun sä kehut sitä yhtä oppilasta, niin muista, että sun täytyy kehua niitä kavereita kanssa. Muuten ei aina auta toista kertaa. Ja jos sä muistat kehua niitä kavereita, niin sit pitäisi vielä vähän kehua vanhempiakin ja sanoa, jes, tämä ei olisi ikinä onnistunut ilman teidän tukea tai apua. Vanhempia pitää aina kiittää ja kehua, kun tapahtuu jotain myönteistä muutosta silloinkin. Kun ei ole mitään tehnyt, niin kuitenkin voi aina sanoa, että voitte olla ylpeitä pojastanne, tyttärystänne. Te olette ehkä varmasti tukeneet ja auttaneet, kun sitä on mennyt näin hyvin. Vanhempien täytyy tuntea, että he on jotenkin nyt kans vähän tätä positiivista prosessia. Ja on siellä niitä työkavereita, kai niitäkin voisi vähän. Nyt on mennyt hyvin, kun katso, kun säkin olet ollut niin juones mukana. Me levitetään sitä hyvää fiilistä, ei vaan sille oppilaalle, vaan sinne ympäristölle kanssa, niin että se hänen positiivinen muutos ei herätä kateutta muissa, eikä epäilyksiä, että mahtaako se kestää. Kun ihmiset saa tuntea, että he on kaikki kantanut kortensa kekoon ja nyt tämmöinen muutos on tapahtunut, niin siitä tulee niin hyvä mieli kaikille. Se vahvistaa sitä muutosta ja varmistaa, että ei nyt heti palata takaisin siihen samaan vanhaan.
Ja yhteenveto, sanotaanko tämä vielä kerran, tämä sama idea. Sulla on lapsi, oppilas, siinä on sellaista käyttäytymistä, mihin on pakko puuttua. Sulla on mahikset uhkailla rangaistuksella, ilmoittaa kotiin, antaa järki-istuntoja ja pitää puhuttelu. Ja sitten sä ajattelet, että okei, mä koitan tämmöistä ikään kuin keskusteleva ratkaisukeskeistä tyyliä ja tapaa. Sitten sä ensin rauhoitut, come on, sä oot niinku semmoisella keskustelevalla tuulella ja sä oot saanut sen niinku kiukun jotenkin pois. Ja sitten se meitä juttelee, voitaisiko jutella. Ja musta olisi tärkeää jutella sun kanssa. Mulla on yksi asia, mistä mä haluan jutella sun kanssa. Ja sitten sä aloitat ihan reilusti puhumaan. Mä tykkään susta kauheasti, tai sä oot kauhean kivaa, tai sä oot kauhean taitavaa, tai me arvostetaan, sä oot tosi hyvä matikas. Mitä vaan sä keksit, mistä sä oikeasti voit antaa positiivista palautetta tälle lapselle. Se on tosi tärkeää. Ja sitten vasta sanot, että on yksi juttu, missä mä haluaisin, että sä petraat. On yksi juttu, missä sun pitää oppia, yksi asia, mikä sun pitää oppia. Ja sä sanoit yksi, vaikka niitä oli monta. Ja sitten sä kysyt, mikä se on. Nyt se oppilas saa jo ruveta miettimään. No todennäköisesti se tietää, yleensä ne tietää, mutta jos ei se tiedä, niin sä jeesaat sitä ja sä vähän autat, että tämmöinen asia, mä oon vaan huomannut, että se olisi sun kyllä hyvä oppia. Ja sitten sä kerrot, mikä se on se asia, mikä sen oppilaan olisi hyvä oppia. Ja sitten heti kysyt, mitä sä oot ajatellut, miten sä voisit oppia, että mikä auttaisi sua oppimaan tämän, mitä sä voisit itse tehdä. Ja saman tien, miten sun kaverit voi auttaa sua, miten mä voin auttaa sua, mikä olisi, niin kuin, millä tavalla me voitaisiin tukea sua tämän asian oppimista. Niin hän koko ajan niin kuin määrää, hän tavallaan päättää, mikä se on melkein, jos hän saa sen sanoa. Hän sanoo, ketkä häntä voi auttaa. Hän sanoo omat ideansa, mikä siihen voisi auttaa. Ja hän vielä antaa ideoita siitä, miten muut voisi auttaa häntä. Ja tällä tavalla, kun me saadaan yhteistyö aikaiseksi, niin sitten me oletetaan, että se nyt vähän lähtisi menemään parempaan suuntaan, vaikka ei nyt kokonaan meniskään. Sen jälkeen me pidetään seurantaa mahdollisimman pian ja todetaan, että hei, tämä on mennyt paremmin, toi on mennyt paremmin ja toi sanoi, että toi oli mennyt paremmin ja yksi huomasi tätä ja mitä sä itse oot huomannut. Ja sitten me vähän niin kuin hehkutetaan sitä positiivista muutosta. Ja kun sitä positiivista muutosta hehkutetaan, niin se on tosi tärkeää, että sitten kiitetään kaikki, jotka on kynnelle kykeneitä, jotka on auttanut, jotka on tukenut, jotka on rohkaissut, jotka on ollut juonessa mukana, vanhempia kanssa, kavereita, muita opettajia. Ja tällä tavalla me luodaan tämmöinen positiivinen tunnelma tämän muutoksen ympärille, joka edistää tätä muutosta.